Kitinkannuksen HP Cosmos painokevennyslaitteisto tuo uutta tehoa ja erinomaisia tuloksia neurologiseen kuntoutukseen. Valjaat säädetään kuntoutujan mittoihin sopivaksi. Kuntoutuja siirtyy kävelymatolle ja valjaat kiinnitetään painokevennyslaitteistoon. Valjaat kannattelevat kuntoutujaa turvallisesti pystyasennossa. Kävelynopeus, maton kulkusuunta ja kaltevuus on säädettävissä kuntoutujan taitojen ja terapian tavoitteiden mukaisesti. Oikeaa askellusta on helpompi harjoitella, kun kehon painoa kevennetään. Säätölaitteiston avulla painokevennystä ja harjoitteen kuormittavuutta voidaan säädellä reaaliaikaisesti. Painokevennyslaitteisto antaa mahdollisuudet monipuolisiin tasapainoharjoituksiin turvallisesti.